no niso, moro moro ja jatketaan. Mäkkäksel! Potku perseelle, story mode. Joo. Chapter number one. Mennään tohon noin. Heitetään pauvaa meidän tynnyriin ja mehän hypätään sinne alas. Otetaan kakkosmoppi eli tämä meidän kuren. Chapter 1, round 2, Boomer Bummer. MacPixel, save the day! Party! MacPixel. Olisiko se toi omena ja... Juu. Pop! Mä arvasin mitä tapahtui. Koska kaikki tässä tapahtunut on ollut pommijuttuja kylläkin, että MacPixel. Helekkari tässä on tunne trippinen musa. Otapas siitä. Hop! Vedet vaan. Olisiko joku sortuva rakennus kenties? Oi ei. Aa joo, nyt mä en muista tee. Okei. Disturbing party. No niin. Tämä paikka on pelastettu. Nyt sitten tulee tämä. Cool party. Hypätään veteen. No, se oli siinä. Huh. Jaa, me vaan aukasti ja boksa. Jaa, molemmat lähti. Oh. Ai niin jo nyt tuli tämä, ettei saanut sitä. Siinä oli tää vanha mummeli ja sitten tuo. Mennään sitä ohi tuonne alle. Jaa, sekin pohtaa. Joo, me aukastiin toi vahingossa jo. Nyt on tää lentikä kohtaus. Heitetään tää. Mitä? Joo, tämä oli se, että mä en tästä hylkäsin pöläystä. No niin. Häh? No niin, MacPixel. Aika hyvin vituttaa tämmönen. Thank you.
Pixel. No, no. Huff. Jaa, saatiin selvitä pitämään sen. Toinen. On tää. Jaa, tää on joku tommonen, että olisiko toi tolla jotain asiaa tähän. Liittyen tähän pommi-juttuun. Nyt lentokone pelastui. Nyt vielä se yksi, eli tämä. Mä pitää keksiä oikein tähän. Jaa, joku vittu se paljasteli. Oi vittu. Nyt jumalauta. Perse. Nyt jumalauta. Minun mielestä tämän pitäisi nyt mennä seuraavalla läpi. Nyt keksin. Nythän tämä menee oikein, koska mä en huomannut tuota lumimöykkyä tossa. Eli näin, nyt menen tänne. Noin, pommi ei räjähdäkään vaan. MacPixel, save. MacPixel! Mutta nyt kun kerran toi meni noin nopeasti, niin käydään sitten tämä kakkosmoppikin tähän samaan settiin läpi. Tämä kolmosraundi. MacPixel, save the day! Kahvilasta, jotain kahvilettua. Tuolla on, että se on jotain pommin kanssa tekemisestä. Huh! Kahvit vaan lensi. Hissin kanssa, Incredible Crisis tyyden kohta. On siis tää vanha mies, jonka... Oh yeah! Pixel, ja... Oh yeah! Bonus round! Joo. Sitten toi... Mikä toi on toi? Onko toi joku kivikaus? Älä nyt potkata sitä pommia, että pitääkö mennä. Joku saa järjestelmätä joku vastaavaa. Noin. Om. I am gone, Holio. I tippy from a penhole.
tätä hissikohtaa se nyt kun... Vai ei voi aukasta tätä. Noni. Tässä mä hakata sillä... Kahvipaikka. Okei, lähdetään kiittämään tuonne. Joo. Hissi, otetaan se vaahtosammutin täältä takaa näin. Ota jotenkin haskettaa tätä vaahtosammutin. Joo, mä arvasin. Sitten se näytö pommikohta ja sitten tämä. Hahahaha. No, eli siinä. Sitten yksi kahvikohta. On aiheuttanut meille ongelmia. Joo. Noin. MacPixel. Minuutti 29.03. Mutta joo, tämä on ollut kuule tämänkertainen MacPixel. Ja se on meikäläisen sanotaan moro.